Tervehdys. Tässä esityksessä käsittelen sitä, että millaisia vaikutuksia Suomen liittämisellä Ruotsiin oli Suomen kulttuurin, Suomen historian ja Suomen kehityksen näkökulmasta. Ruotsihan liitti lounaisen Suomen alueet itseensä pitkällisen prosessin myötä, jonka voi katsoa alkaneen 1000-luvulla ja päättyneen sitten 1200-luvun aikana. Kuinka tämä siis vaikutti siihen, millaiseksi Suomi kehittyy? Mutta ennen kuin vastaamme tähän kysymykseen, niin meidän on syytä hiukan vilkaista sitä, että mitä oli ennen? Tässä on arvio Euroopan poliittisesta jaosta Karle Suuren kuoleman aikoihin vuonna 814. Tällaisiin karttoihin tietysti syytä suhtautua aina verrattain kriittisesti, mutta tämä aihepiirimme kannalta olennaista on tiedostaa se, että 800-lukua kun ruvetaan tarkastelemaan, niin täällä pohjoisessa laajat alueet on merkattu alueeksi, joilla asuu suomalaisia heimoja. Siis mistään suomalaisista ei tuossa vaiheessa voida puhua, vaan tällä Itämeren pohjoisilla alueilla asustelee suomalaisia heimoja. Ja vieläpä tässä voitaisiin tehdä sellainen kaksijako, tai siis on syytä tehdä, että osa näistä heimoista oli saamelaisheimoja ja osa sitten Itämeren suomalaisia kansoja. Nämä olivat keskenään sukua ja esimerkiksi saamelaiset ja Itämeren suomalaiset toisaalta olivat sellaisia, että pääsääntöisesti aina naapurit ymmärsivät toisiansa, mutta kun maantieteellinen etäisyys kasvoi, niin kasvoi myöskin kielellinen etäisyys. Jos me katsotaan tässä sitten tätä Itämeren suomalaisten heimojen ydinaluetta Suomenlahden ympäristössä, niin on tiedostettava se, että ennen kuin nämä valtiolliset rajat tuonne ilmaantuivat, niin nämä vesiyhteydet yhdistivät nimenomaan näitä alueita. Siitä sellainen tämän päivän jäänne esimerkiksi on se, että Lounais-Suomen murteissa on vaikutteita, jotka tulevat tuosta etelän puolelta, Rapakon toiselta puolelta. Eli nämä alueet, jonne Ruotsin valtakunta levittäytyy ja myöskin muutama muu toimija, niin täällä ei ollut mitään suomalaista valtiota, vaan asui Itämeren suomalaisia heimoja. Pääpainopiste on Suomenlahden ympäristössä ja sitten sisämaan suunnalla syvemmällä sitten saamelaiskansoja. Suomen liittäminen Ruotsiin on sellainen ilmiö, tapahtuma, josta hyvin monelle tulee mieleen nämä ristiretket. Ja sellaisiahan Suomeen mitä ilmeisimmin myöskin tehtiin. Nämä eivät ole kuitenkaan mikään ainutlaatuinen juttu, vaan itse asiassa pohjoisen Euroopan alueella pakanallisia kansoja vastaan tehtiin koko joukko muitakin ristiretkiä. 1000-luvulta käynnistyy prosessi, jonka myötä sitten seuraavina aikoina sitten nämä viimeisetkin eurooppalaiset alueet kristillistyivät ja kristillistettiin. Mutta jos pistämme tämän huomion tänne Itämeren suomalaiselle alueelle tai sen sydänalueelle, niin toteamme sen, että itse asiassa kun syntyy tämä jako, minkä myötä myöhemmässä vaiheessa kehittyvät kansat, joita voidaan pitää suomalaisina, virolaisina ja karjalaisina, niin siellä on nimenomaan nämä toisen vuosituhannen aikana tapahtuneet kehityskulut. Ruotsi valloittaa lounaisen Suomen alueita, kytkee 1000-luvulta 1200-luvulle itsensä sitten nämä lounaisen Suomen alueet. Tanskalaiset ja sitä aikaisemmin saksalaiset puolestaan tekevät ristiretkiä tuonne Viron alueelle, ja Viron alue valloitetaan tanskalaisten toimesta 1200-luvun alkuun mennessä. Puolestaan Novgorodin tasavalta, siis joka ei ole mikään Venäjän edeltäjä, vaan vanha itäslaavilainen kauppavaltio, niin Novgorod alkaa levittämään vaikutuspiiriänsä 1000-luvulta alkaen tuonne pohjoiseen, ja Novgorodhan itse asiassa hallitsee suurta osaa nykyisestä Luotees-Venäjästä ja Pohjois-Venäjästä 1400-luvun alussa, jolloin sen neijalaiseen sitten Moskovan ruhtinaskunta, joka on siis tämä nykyisen Venäjän edeltäjä. Itämeren suomalaiset alueet siis joutuvat ulkopuolisten valloittajien käsiin. Tanskalaiset nappaavat sieltä Viron suunnan,
Ruotsin alueelta tulevat valloittajat puolestaan sitten tämän nykyisen Suomen lounaiset alueet, ja novgorodilaiset sitten nämä alueet, joista alkaa kehittymään Karjala ja karjalaisheimot. Tämä kolmijako, kolme pääryhmää Itämeren suomalaisissa kansoissa, karjalaiset, virolaiset ja suomalaiset, tämä perustuu siihen, että ketkä ulkopuoliset valloittajat saivat lohkottua itsellensäkin minkäkin palasen. Ja näiden valloittajien mukana sitten näille alueille tuli vaikutteita, jotka osaltaan sitten kytkeytyvät siihen, kuinka nämä lähtevät sitten kehittymään omaan suuntaansa ja kuinka osaltaan tämä Suomenlahti, joka merenä oli yhdistänyt alueita, siitä itse asiassa tuleekin historiassa monin paikoin sitten erottava tekijä. Ja toisaalta idässä alkaa syntymään sitten tämä raja idän ja lännen välille, jonka ensimmäinen konkreettinen valtiollinen ilmaisu on tämä Pähkinäsaaren rauha vuonna 1323. Ja mitä tämä valloitus merkitsi Suomen kehitykselle? Nämä seuraavat eivät ole sinänsä missään erityisessä tärkeysjärjestyksessä. Mutta Ruotsin vallan myötä Suomi saa katolisen kristinuskon ja kytkeytyy sitä kautta läntiseen maailmaan. Kytkeytyy läntiseen kulttuuriin, läntiseen talouteen ja läntisiin kulttuurivirtauksiin niin, että 1500-luvun alussa meilläkin nähdään lyhyt hetki, jolloin voidaan ainakin paikallisesti puhua ihan renessanssista. Tämä tuo meidät myöskin latinalaisen korkeakulttuurin piiriin, ja kun Suomeen tulee luostarilaitos ja Turun katedraalikoulu, niin Suomi kytkeytyy sitten tällaisen eurooppalaisen kehitykseen, mitä tulee korkeakoulutuksen osalta, mutta myöskin kaupunkikulttuurien osalta. Ja se, missä näkyy hyvin tämä eri valloittajien vaikutus, on se, että millä tavalla suomen kieli lähtee kehittymään. Suomen kieli saa kohtuullisen paljon lainasanastoa suoraan Ruotsista, mutta paljon sivistyssanastoa ja sanastoa tulee sitten sellaista, jossa ruotsi on nimenomaan välittäjäkielenä sitten latinan ja kreikan osalta. Saamme myös läntisen kirjoitusjärjestelmän. Ja kun katsotaan sitä, että mitenkä Viro ja Karjala ovat kielinä kehittyneet eri suuntaan, niin siellä tämä lainakerrostuma on aivan helposti havaittavissa, vaikka ei mikään kielten tuntija olisikaan. Virossa on paljon lainasanastoa, joka tulee sieltä saksan kielen suunnalta, koska saksalainen ritarikunta hallitsi laajoja alueita Baltiassa ja saksankielinen aatelisto oli merkittävässä asemassa. Karjalassa puolestaan vahvistuu sitten itäslaavilainen ja kirkkoslaavin vaikutus. Suomen kielihän sai muuten itse asiassa idän suunnalta varhaista kristillistä sanastoa, mikä kytkeytyy siihen, että kristinusko, mitä todennäköisemmin ensimmäisenä kuitenkin tuli sieltä idän suunnalta. Risti, kirkko, raamattu ovat lainasanoja tuolta idän suunnalta. Raamattu toki esimerkiksi kreikan kielen sana grammata, joka tarkoittaa kirjoitusta, mutta viittasi sitten tähän yhteen kirjoitukseen, yhteen tekstiin. Ruotsista tulee meille talouden, hallinnon, koulutuksen ja niin edelleen kieli, ja seuraavien vuosisatojen aikana tietysti tällaisella on suuri vaikutus sitten suomen kielenkin kehitykseen. Mutta myöskin keskeinen vaikutus on se, että mikäli suomenkielinen ihminen halusi sitten sivistyä ja niin edelleen, toimia hallinnossa ja muuta, niin ruotsia oli osattava. Kun Ruotsin valtakunnan hallinto sitten myöhempinä aikoina kehittyi ja erityisesti sitten Gustav Vaasan ajasta alkaen, niin tämä kytkee sitten Suomen valtiollisen yhteiskunnallisen kehityksen tällaiseen läntiseen kehitykseen. Virkamiesvaltio, laillisuuteen ja perustuslaillisuuteen perustuva hallinto, vähittäinen kehitys kohti markkinataloutta, ja 1500-luvulta alkaa sitten, kun tulee protestanttinen kristinusko, uskonpuhdistus toteutetaan Suomessa, niin tämä avaa todenteella mahdollisuudet suomen kirjakielen kehittymiselle. Tämähän, että suomen kieli saa verrattaa varhain raamatun ja pyhiä tekstejä suomeksi, on kriittisessä roolissa sen osalta, että suomen kieli ylipäätään säilyy sitten uuden ajan näissä myllerryksissä.
Ruotsinkielisen väestön kolonisaatio luonnollisestikin tämän valloituksen myötä jatkuu, ja tänä päivänä sitten tämä jäänteitä on sitten merkittävä ruotsinkielinen vähemmistö. Toisaalta yhteiskunnan kannalta erittäin merkittävää, ja taas sitten se ero tuonne Baltian suuntaan on todella suuri, on se, että Ruotsin valtakunnassa, kuten muuallakaan Skandinaviassa, ei ollut maaorjuutta, ja sellaista ei Suomeen myöskään valloitusten mukana tule. Suomen kehityksen kannalta toki haasteellinen seikka on se, että usein tosiasiallisesti me olimme sitten Ruotsin tällainen itäinen puskurivyöhyke, joka näkyy sitten erityisesti näissä raskaissa sodissa, mitä toisinaan sitten käytiin, ja 1700-luvun miehitysjaksot ovat tästä hyvä esimerkki. Toisaalta Ruotsin valloituksen myötä sitten alkavat syntymään ne rajat, jotka kehittyvät myöhemmin sellaisiksi, mitä voidaan sanoa tällaisiksi ikään kuin Suomen rajoiksi. Pähkinäsaaren rauha on ensimmäinen virallinen raja, mikä millään tavalla määrittelee Suomen rajoja, mutta modernissa mielessähän tämä ei vielä ollut vielä niin varsinaisesti raja, vaan enemmänkin tämmöinen etupiirijako, jossa ainoastaan yksi pätkä oli verrattain selkeästi merkattu tällaisikin nykymielessä rajaksi. Täyssinä rauhan raja 1500-luvun lopussa on sitten se ensimmäinen raja, jota voidaan pitää verrattuna moderni. Mutta siis Ruotsin valloitus ja kytkeytyminen Ruotsiin asettivat Suomen kehityksen aivan omalle urallensa, ja jos sitä haluaa sitten vertailla, niin vertailukohtina tosiaan voi ottaa sitten Viron ja Karjalan alueiden kehityksen. Kuinka dramaattinen ja tärkeä vaihe tämä oli, että Suomi kytkeytyy nimenomaan ruotsalaisvalloituksen myötä läntisen kulttuurin ja läntisen piiriin. Kiitoksia mielenkiinnosta, laittakaa kanava seurantaa.